Nyt sitten Suomen Katja Volkova viimeistä kertaa neliottelun finaalissa tuonne alueelle ja hänellä välineenä keila. Ja tämä on ainoa ohjelma, joka on ollut jo viime kaudella Katjalla. Kaikki muut ohjelmat on vaihdettu tätä kautta varten. Upeasti pyöri heti ensimmäinen piruetti. Hyvä Katja. Samoin tämä piruetti. Erittäin itse varmalta vapautuneelta näyttää Katjan keilaohjelma tänään. Ja tässä kahden keilan riskiheitto hyvin kiinni. Hyvä Katja, viimeinen heitto vielä. Ja näin nappiin, aivan loistava suoritus. Upeaa Katja ja tietysti myös täällä paikalla oleva yleisö riemuitsee tästä upeasta suorituksesta. Katja sanoi eilen, että kyllä piti hieman ekstraa keskittymistä tehdä ennen kuin tuonne kotiyleisön eteen astui. Sen verran huikea on tietysti tunne, kun pääsee omassa kotimaassa tällaiseen maailmankisaan esiintymään. Ja hyvää työtä tekee Katja Volkova. Onnittelut myös valmentaja Larissa Kreadunovalle. Upeat pisteet Katja Volkovalle upeasta keilaohjelmasta 17.600 ja hän nousee kisassa kolmanneksi.